Ui ja siellä, oo. Ui ja siellä, oo. Ui ja siellä, oo. Ui ja siellä, oo. Seppänen, Iiro Seppänen. Pitkä pääty ja perään perkele. No niin, vedä vaan turpaa. Hei, tohko nyt saatanan persereikä. No niin, ota kiekkoilla päästä sitä saatanan neekeriä läpi. Mikä vittu tässä on? Luistele. No niin, hurja laukaus. Marttikainen oli siellä sähläämässä. Syöttää Pesoselle. Voi vitun Peson. Me maate. Noi, hyvä. Maalivahti pelasti tilanteen. Noi, hyvä. No niin, ja sä vittu väistät siitä sitten, että tuolla satana hintti pääsee tekemään maali. No niin, voi vitun lehmät. Mä kyllä näytän teille nyt siis saatana. No niin, ja sinne se menee. Niin tietenkin, just tää on menetetty tää peli. Mä haluun neekerin aloitukseen. Ohi yli, ohi ali. Joka puolelle se menee, mutta ei maaliin. Onko se nyt saatana vaikeeta tajuta, että se laitetaan sinne vitun koppaan? Ja paitsio! Vittu mä tapan sun. Mene sitten vittuun sieltä mun maalilta. Ui ja siellä, oo. Ui ja siellä, oo. Ui ja siellä, oo. Ui ja siellä, oo. No niin, sieltä se tulee, saat. Niin vitun löysä paska. Joo, pahoinpitely. No niin, no vittu. Tee se, saatana! Tu pojat vähän defensee. Armoria päälle. Syöksykö? Vittu se meni sinne. Äläkä voi vitu homo! Saatana maali helvetin persereikä. Nyt tulee sitten kirosanaa toisen perään, jos ei auta saatana vittu perkele. Joo niin, päästäkää se sieltä yksin tekee maali. Voi vittu! Tää peli on menetetty, pojat. Mutta ei se mitään. Me menetään loppuun saakka. Samperin puusilmä. Mä huuhin tai Samperin puusilmä. Mä odotan oikein, että mä saan oikein vitu tikkusta mailaa perseeseen. No niin, laita jo lisää peliä. Mä pyöritän sua kohta. Voi vittu ja ohi. Mene sinne! Noi siellä soi! Niin. Ui ja siellä, oo. Ui ja siellä, oo. Ui ja siellä, oo. Ui ja siellä, oo. Niin vittu. Pysytkö perässä, hä? Vitun lehmä. Saatana läisti sua sillä, että utareet vaan täräjää. No vittu se kiekko! Noi paitsio! Saatana. Mikä vitu pirnes? Voi vittu! Tämä on mutapää. No mitä vittua se on sun jaloissa, saatana? Pelaa sitä kiekkoa, äläkä jäätä. No nyt tulla jo. Anna tulla. Pari maalia tappiolla vittu, kun yksi maali tullut koko pelissä. No ei ollut paitsio, saatana mulkku. Etkä tee sitä satana maalia. Jokerit, vittu jokerit. Syötä, siellä menee saatana. Mikä vitu pirnes? Saatana, mä millekään pirnekselle sitä kiekkoa antanut helvetti. Noi, vitu hieno. Kato. Lähde menee vaan, ei sua täällä kaivata. Paitsiot, saatana sulla on housussa. Oh, eipähän tarvitse ainakaan hakata sitten sormia paskaksi loppuotteluissa. Joo vittu. Ui ja siellä, oo. Ui ja siellä, oo. Ui ja siellä, oo. Ui ja siellä, oo. No vittu se kiekko! Noi siellä soi! Mene sinne! Saatana se kiekko kentälle sieltä! Voi vittu ja ohi! Voi saada mä sanoin saatana. Tähän se nyt taas menee, että mä en pääse vittu pohjalta pois! Etkä tee sitä satana maalia! Ei siellä oo ketään, mitä vittua tää meinoo? Vittu jätkä käyttää jotain huijauskoodeja. Mä käytän sitten bompatin peräinen. Vittu mä vedän helmistä satana mailalla perses silmään. Mene sitten vittuun sieltä mun maalilta. Katokki, et on lähemmäs tulla. No niin, sieltä se tulee, saata. No ei se missään terässä on satana, kun se on perässä. Ja paitsio! Vittu! Nyt tulee sitten sinikone, saatana, ja perkele näyttää teille, mistä bompatin persereikä on lähtö. Vitu. Joo, kamppi satanan mulu. Et sit rauhoittuu. Missä vitus on mun pelaajat? No niin, minne vittuun sä vetelet? Ui ja siellä, oo. Ui ja siellä, oo. Ui ja siellä, oo. Ui ja siellä, oo. Missä jutila vittu? Kovaa ja korkealta.
Joo, tää vetää satana tohon potuot saatana maaten. Ota saatana se kiekko, voi vitun neekeri. Sitten hurja kun se on 700. Neekeri voitti aloituksen. Oi ja neekeri teki maalin. Joo niin, snaapeli. Sekin torjutaan. Perkele antaa sitä kiekkoa takasin, niin mä otan. Mitä vittua sä teet? No en mä pitänyt kiinni saatana. Pistää laukoen, lastaa tiukoen vaan. Paitsi, että saatana sulla on housussa. No niin mä sanoin saatana, että en mä oo valmis. No ei olla saatana, jos tiputat sen kiekon mä hakkaan. Et saa maalia, kun sä oot niin vitun paska laukkoon. Noi just päästä vittu mailan läpi. Ja ei osu sitten satana maaliinkaan, voi lehmän vittu. Ei ku vittu katsomo. Joo juu, no niin tää lentelee täällä taas saatana. Kun on pelaajilla voimat pois saatana, helvetti. Oi ja siellä, oo. Oi ja siellä, oo. Oi